Mä olen Johannes Vuotari ja nyt mä todistan Jumalasta ja Jeesuksesta. Ja tällä kertaa mä pikkusen valotan teille. Tää on vähän kevyempi aihe. Ja mä valotan teille pikkusen, että miksi mä tässä todistan. Ja Jeesus on minun turvana koko ajan. Muistakaa se. Minulla ei ole hätää. Mutta mä valotan, koska niin paljon on tullut kysymyksiä, miksi sinä jatkat tätä, miksi sinä teet tätä, miksi et sinä jo lopeta niin mä kerron teille, minkä takia. Ja mulla on vielä yksi asia, mikä mun täytyy selventää. Valitettavasti myös lopussa yhdestä todistuksesta, jonka mä olen tehnyt. Ja jos Jumala antaa jotain ja mä en ole totuudenmukainen sen kanssa, niin voitte olla varmoja, että sen minkä taakseen jättää, sen edestään löytää, kun puhutaan kuinka Jumala toimii. Ja hän on muistuttanut minua tästä asiasta enemmän kuin tarpeeksi, että hengessä, että minä en ole ollut totuudenmukainen. Ja nyt minä korjaan senkin. Ja te näette lopussa, että mä olen filtteroinut tiettyjä asioita yhdessä kohtaa, lähinnä suojellakseni itseäni, koska osa viesteistä on vaikeita välittää. Mutta minkä takia mä tätä teen? Mä kerron teille lyhyesti nyt. Ensinnäkin mä sanon suoraan teille, että se olen minä, joka päivä mä rukoilen Jeesukselle ja Jumalalle, että salli minun vielä todistaa. Ja mä sanon, tapahtukoon sinun tahtosi, mutta tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun tahtosi. Jos minun aika tulee lopettaa, mä lopetan, mutta se olen minä. Ja mä sanon, että salli minun vielä todistaa. Ja maailmassa tarvitsee olla myös Suomessa kristittyjä, ketkä ovat kuin tienviittoja eri alueilla. Toiset evankelioi, toiset esirukoilee, toiset todistaa, toiset ajaa jopa pahoja henkiä pois. Kyllä, siinä kuulette, että on olemassa henkimaailma. Ja mä osaltani syystä tai toisesta olen elämässäni joutunut kasvokkain pahuuden kanssa fyysisestikin vuoden koetukseen, missä joku demoninen paha henki koetteli minua. Jeesus tuli rukouksien kautta avuksi lopettamaan sen, ja hän puhui minulle nämä sanat korvien kuulen, että mihinkä sinä haluat, että tämä heitetään, joka teitä kiusaa. Ja mä sanoin, että tuonne metsään puita kiusaamaan. Ja ennen kuin minä tunsin Jeesusta, hän tunsi minut ja auttoi minua jo, kun mulla oli se sinapin hiekan jyvän tai sinapin siemenen verran vasta uskoa, mutta kun minä pyysin apua, Jeesus on auttanut aina. On minunkin vuoro vastuu tehdä Jumalan työtä niin kuin hän haluaa, niin kuin hän antaa aihetta, niin kuin hänen tahtonsa on minun kohdalla. On minunkin aika tehdä työtä, jotta moni muu ihminen, kuka joutuu tällaisten ikävien aiheiden henkimaailman kanssakin painimaan, ja ei lääkärit heitä auta. Menkääpä kertomaan jollekin, että joku pahuus vaivaa minua öisin tai koettelee. Ja Jumala on syystä tai toisesta antanut tällaista vaikeaa aihetta minun kautta jaettavaksi, ja mä olen nähnyt ensimmäistä kertaa elämässäni saanut nähdä sinne henkimaailmaan Pyhän Hengen näkyinä, mitä tapahtuu, milloin tapahtuu, missä tilanteessa ja kuinka se päätetään, ja meidän välissä on aina Jeesus Kristus. Miksi en auttaisi, kun mä tiedän, miten kamalaa se oli, kun mä olin pieni ja Jeesus auttoi minua. Miksi en auttaisi tässä? Jotenka mä sanon nyt kaikille, olkaa hiljaa. Ihmiset tarvitsevat apua tässä aiheessa. Ja kaiken lisäksi, mä en sano tätä pahalla, mutta te ette ehkä ymmärrä näitä asioita. Ja se koskettaa minuakin sydämeen, koska mä olen mennyt läpi niitä. Sitten
kristillisissä piireissä monikaan ihminen tai jopa kristityt, niin yksinkertaisesti he sivuuttavat näitä aiheita. Monille kristityille uskonnollisuus on rauhaa ja kukkien poimintaa, mutta asia ei ole näin. Jeesus puhui pahuudesta yhtä paljon kuin hän puhui hyvyydestä, ja melkein helvetistä hän puhui enemmän kuin pelastuksesta, jotta ihmiset kuulisivat ja ymmärtäisivät, että meille on annettu armo, mutta jos et sinä ota pelastuksen armoa, teitä odottaa ikuinen kadotus, erotus Jumalasta, ja se on piste. Tätä aihetta ei pääse karkuun, ja on kristittyjä, ketkä haluavat sulkea korvansa tältä, aivan kuin sitä ei saisi sanoa sanallakaan. Ja heillekin minä sanon, että ottakaa kädet korvilta pois. Alkakaa puhua totta. Jälleen kerran koskettaa minua niin, että minä joudun pikkusen tässä sanomaan isolla ässällä sanoja, mutta mä en sano sitä pahasta, vaan mä sanon sen totuudesta. Ja kohta te näette myös sen lopussa, että Jumala muistutti minua, että et ole ollut totuudenmukainen. Ja mä joudun vielä kerran näyttämään jotain, mitä mä en haluaisi jakaa koskaan enää, koska se ei ole myöskään aihe, että mitä minä haluan täällä jakaa. Mutta ihmiset, kysykää itseltänne, kun Herra puhuttelee, niin sanotko sinä Jumalalle, että ei käy? Jos minä olen sanonut Herralle, että tapahtukoon sinun tahtosi, niin mä olen nöyrä ja mä kerron sen jälleen kerran totuudenmukaisesti, mitä minä filtteroin. No, okei, palataan hetkeksi vielä siihen henkimaailmaan. Eli minusta kirkoissa ja monissa kristillisissäkään piireissä näihin asioihin ei puututa sillä vakavuudella, mitä se on, ja ihmiset kärsivät näiden kanssa, jotenka Jumala asettaa oikeita ihmisiä oikeisiin paikkoihin, paimeniksi seurakuntaan, papeiksi, evankelistoiksi, saarnamiehiksi, jopa erilaisiin muihin maallisempiin tehtäviin, mutta tulee olla myös henkilöitä paikoissa, ketkä ovat jollain tavalla tekemisissä armolahjojen kanssa. Toiset profeetoi, toiset toimivat henkimaailmojen, häätävät pahoja henkiä pois. Minä en ole koskaan itse esimerkkinä joutunut tekemään tällaista, mutta minä en voi myöskään sanoa, etteikö Jumala laittaisi jotain tällaista joskus tulevaisuudessa minun eteen tai jonkun teidän eteen, tai joutuisitteko te nokikkain sen kanssa. Jos joku kieltää armolahjoista jotain, hän kieltää myös Jumalan sanan. No kielillä puhumisten kanssa minulla ei ole muuta kokemusta se, kuin että Herran pyhä henki puhui minun ollessa unessa ja se vain tuli, joka on todella ihmeellistä, koska mä en pysty aloittamaan tässä mitään kielillä puhumista. Se oli Herran Kristuksen pyhä henki, joka rukoili. Ja sinäkin yönä mä näyn, mutta mä en tiennyt mitä mä katsoin, koska mä en ymmärtänyt muuta kuin Abba, Isä. Ja mä tiedän nyt, että se oli Kristuksen pyhä henki, jonka Jumala on antanut meille, jonka Jeesus sanoi, hän lähettää meille, Jumalan pyhä henki, joka sinä yönä rukoili armoa meidän kaikkien sielujen puolesta. Sen mä tiedän nyt. No, se niistä armolahjoista näkyy ja pyhän hengen erilaisia asioita tapahtuu ja ne on asioita, mitä minä en hallitse, mutta syystä tai toisesta unet, näyt, Jumala on puhutellut näiden kautta ja myös suoraan antamalla henkeen ymmärrystä, mitä minä en osaa selittää. Sekin aina se henkeen annettu ymmärrys osoittautuu totena ulkokautta tai raamatun sanaan osoitettuna, tai se on tietoisuus tietyllä hetkellä, joka on vain, mä en osaa sanoa mitä siinä tapahtuu, se on vain selkeä tietoisuus, että tämä on pyhästä hengestä. No joo, siksi minä teen, että minä saan auttaa näillä keinoilla toisia pulassa olevia uskovaisia, jotka pystyvät samaistumaan jollain tapaan tähän sen aikaa, kun Jumala
sallii minun olla tienviitta Jeesuksen luokse, että täällä on turva. Nojatkaa häneen, tarratkaa häneen. Hän pelastaa teidät kaikilla alueilla. Myös elämän taloudellisissa ja arkisissa murheissa hän on myös meidän turva ja hän myös puhuttelee meitä arjessakin. Kerronpa lisää seuraavassa videossa tämän jälkeen. Päästään pikkuhiljaa kevyempiinkin aiheisiin. Mutta tosiaan, mä sanon, minulla ei ole hätää. Mä menen tietoisesti näistä läpi, kuuntelen, katson, näen ja rukoilen näiden asioiden läpi. Ja mä tiedän, että Jeesus on turvana. Ja joku siellä, yksinäinen pulassa oleva, saa henkisen tuen ja viisauden siihen, että hän ei kulje yksin, vaan hän näkee, että Jeesus Kristus on hänen vieressä koko ajan. Muistakaa tämä. No nyt siihen yhteen ikävään asiaan, mikä minun täytyy tässä palauttaa. Ja uskokaa pois, tämä on viimeinen asia, minkä minä haluaisin nostaa esille, mutta Herra muistutti minua, että et ollut totuudenmukainen. Ja mä joudun vielä kerran tuomaan esille tämän näyn miekasta, minkä mä siinä varokaa väärää tulta todistuksessa nostin esille. Mä näytin sen teille, että se olisi ollut pystyssä. Ja mä oon nähnyt tämän 3 kertaa näkynä tämän miekan, enemmän kuin mä haluaisin, koska mä en halua olla täällä mikään Jumalan miekan heiluttaja. Mutta tosiasia on, että aina kun mä näin tämän miekan, niin se miekka oli vinossa. Ja tämä miekka on kaatumassa tuomiolle. Ja mä luen teille Raamatun kohdan, että te ymmärrätte, että tämä armo, Jeesus Kristus perusti yksin omaan itsessään. Jumala tuli lihaksi Jeesuksessa Kristuksessa, eli synnittömän elämän, ja kuoli ristillä meidän puolesta ja perusti tämän armon, jotta me Jumalan lapset uskomalla Jeesukseen, katumalla syntejämme, voisimme pelastua armosta. Ja tämä on kaatuva miekka. Meille ei ollut armoa ennen Jeesusta Kristusta. Tämä on tuomiolle kaatuva miekka. Ja sitten mä kerron tyhmän virheen vielä, minkä minä tein, kun mä rupesin rukoilemaan viisautta tähän miekkaan, kun mä olin jo tämän nähnyt 2 kertaa. Niin mä ajattelin, että tää on niinku kellon viisari. Ja tästä voi mitata aikaa. Paljonko meillä on aikaa pelleillä tuolla tuomiolla. Niin Jumala otti luulot pois siinä rukouksessa. Ja mä näin vain, kun tuo armo katosi ja tämä miekka kaatui tuomiolle. Elikkä Jumala otti luulot pois. Me emme pysty yrittämään arvioida sitä hetkeä ja päivää, koska viimeinen tuomio päätetään. Sen tähden, kuten mä sanoin, mä yritän olla tienviitta kaikille, myös niille puupäille, ketkä eivät vain kuule. Jeesuksessa Kristuksessa on armo auki kaikille uskossa ja pelastus ja tuomion on käytävä käytäntöön. Se on varattu vain saatanalle, paholaiselle ja langenneille enkeleille, mutta ilman Jeesusta sinne joutuu myös ihmiset, jotka eivät vain ota Herran armoa Jeesuksessa Kristuksessa uskossa vastaan. Tulkaa pois sieltä. Ja mä paljastan vielä yhden asian, koska mä näin tämän useamman kerran. Ensimmäisen kerran mä katsoin tätä näkynä sinä yönä, kun Pyhä Henki rukoili kielillä. Ja mä en ymmärtänyt, koska mä en ymmärtänyt, mitä Pyhä Henki rukoilee. Mä näin tätä miekkaa
Se oli se yö, kun Pyhä Henki, mä ymmärsin vain Appa, Isä. Mä luen, kuinka Jeesus Kristus rukoili ennen kuin hän antoi itsensä kuolemaan tuomittavaksi ristille, antautui siellä Getsemaanessa. Ja hän sanoi heille, minun sieluni on, ja hän otti mukaansa Pietarin ja Jaakobin ja Johanneksen, ja hän alkoi kauhistua ja tulla tuskaan. Jeesus tuli siis tuskaan, ja hän sanoi heille, minun sieluni on syvästi murheellinen, kuolemaan asti, olkaa tässä ja valvokaa. Ja hän meni vähän edemmäksi, lankesi maahan ja rukoili, että jos mahdollista, se hetki menisi häneltä ohi. Ja sanoi, Abba, Isä, kaikki on mahdollista sinulle. Ota pois minulta tämä malja, mutta ei mitä minä tahdon, vaan mitä sinä tahdot. Ja sillä hetkellä Jeesus antautui taivaan Isän tahdon alaisuuteen kulkemaan läpi ristin kuoleman, jotta hän sai perustaa meille tämän armon siihen miekkaan. Muistakaa tämä.